tässä täällä, eikö kisat on Lahdessa? No niinpä niin. Tuli vaan tämmönen äkkinäinen yksityinen juttu. Mikäs tää lääkärilappu on? Lahti 2001-sarjassa meidän näkökulmahenkilönä on fiktiivinen toimittaja Eero, jota Mikko Leppilampi esittää. Suomalaisille on viritetty näihin kisoihin ansa. Doping-ansa. Minkä ihmeen takia? Kuka semmoista haluaisi? Tarpeeksi moni. Tää ei ole pelkästään draamaa tai tää ei ole pelkästään urheiludraamaa, vaan tää on enemmänkin niin kuin yhden ihmisen kautta koettu tarve saada selville totuus. Me ollaan oltu muiden maiden mukana kokeilemassa. Kokeilemassa mitä? Mitä varten? Kun me sohastaa vielä tuommoista aihetta, joka ei välttämättä ole näille asianosaisille ehkä kauhean helppo, niin sitten se, että pyrittäisiin ehkä niinku nimenomaan valottamaan niitä eri puolia ja ikään kuin toimintaa näiden urheilijoiden takana. Aivan loistavaa, aivan loistavaa! Taiteen tehtävä on purkaa myös tabuja. Ja sen takia mä ajattelen, että on tärkeää, että myöskin tämä sarja tehdään, koska tämä on niin monia suomalaisia koskettanut tapahtuma. Jari Kärähti. Mitä? Edellisestä kisasta. A-näytön positiivinen. Ja tässä ei ole tekemässä välttämättä niin kuin näköispatsasta tai väitetään, että tämä kyseinen ihminen on juuri tällainen, vaan että tässä tuodaan ehkä enemmän ilmi sitä, että mitä nämä ihmiset käy läpi niin kuin tämän myllerryksen keskellä. Voidaan vielä muuttaa suunnitelmaa. Ei voida. Joko mennään? Tämä on sitten suora lähetys. No, sepä on hauska kuulla. Roolin valmistautuminen on ollut super kiinnostavaa ja rankkaakin. Mä oon hiihtänyt enemmän kuin milloinkaan aikaisemmin. Yksitellen tuutte sieltä letkassa ja suhaatte tämän meidän yleisön edestä tästä näin. Sen pitää saada siihen sitten kunnon hiki päälle ja punaa. Kunnon hiki päälle, kyllä. Nyt lähtee myllyllä! Rakastuin siihen tarinaan, minkä Riku Suokas ja Heikki Syrjä, tämän sarjan käsikirjoittajat, on luonut. Päästään pikkuhiljaa tutkimaan, että minkälainen rakennelma tämän koko doping-skandaalin ympärille on muodostunut. 1 000 000 markkaa. Kuule Antti, jos tällä tästä selvitään, niin se on pieni hinta. Mä oon aikaisemmin saanut esittää niin sankaria kuin konnaa ja epäiltyä ja syyllistettyä. Tämä on nyt tämmöinen rooli, jossa yhdistyy vähän eri vaiheissa. Hänellä oli erilaisia rooleja ja sehän tekee aina siitä roolista mielenkiintoisen, kun siinä on montaa ulottuvuutta. En mä nyt semmoista laukkua olisi minnekään huoltoasemalle hukannut. Tässä on kyse jostain ihan muusta. Mistä muusta? No en tiedä. Ihana päästä fiktion keinoin johdattaa katsojat semmoisiin paikkoihin, mitä ei uutiskuvissa tai niissä lehtiotsikoissa, niin mihin ei ole päästy. Minä haluan muistuttaa, että sitä käytettiin myös ihan tavalliseen nestepalautukseen. Tavalla, millä hän hiihtää, tavalla, millä hän puhuu. Siinä on jonkinlaista semmoista kunnioitusta ja intohimoa elämää kohtaan. Ja kaiken sen tiedon jälkeen, mitä on tässä oppinut, niin on vaan vahvistunut se ihailu niin kuin Mikaa kohtaan niin kuin ihmisenä ja urheilijan lisäksi. Me saatiin KRP-tutkijan puolelta niin erittäin kiinnostavaa julkista aineistoa, jossa ikään kuin avautui tämmöinen jännärimäinen ulottuvuus tähän tarinaan maailmaa, joka mä uskon, että tulee olemaan katsojille hyvin kiinnostavaa ja myöskin niin kuin uutta informaatiota.